Tervehdys jälleen ihmiset. Tänään on tarkoitus vähän tutkia Kawasaki-aluetta. Tämä on mullekin täysin uutta, mä en ole ikinä ennen ollut täällä, joten tästä tulee hyvin mielenkiintoista. Ja heti tätä Kawasakin asemalta löytyi jotain, mitä mä oon halunnut näyttää teille. Tätä itse asiassa joku suositteli kommenteissa kerran, nimittäin täällä on maailman lyhyimmät liukuportaat. Se oli kokemus. Nyt mennään. Alkaa vaikuttaa, että meidän ensimmäiset tuliaiset menee millille. Tässä on niin sulore. Niin kesken. Ja täällä ylipäätään näissä lelumainoksissa näkyy tosi paljon mäyräkoiria. Mm. Se on ihmistä aika suosittu rotu täällä. Kai se sitten on. Ei vitsit, täällä on Beyblade. Jotenkin sitä vaan väkisinkin täällä ajautuu näihin videopeli- ja anime-liikkeisiin. Yllättäen, koska ne kiinnostaa kenties eniten. Mutta on täällä muutakin. Nyt seuraavaksi varmaan vähän käyn kenkiä katselemassa Vaxin liikkeestä. Yksi mun tavoitteita olisi taas Japanista ostaa uudet kengät Suomeen. Täytyy vaan löytää mahdollisimman värikkäät. Me ollaan pian menossa täällä Kawasakiin yhteen maailman hienoimmista arkadeista. Se näyttää ulkoapäin sellaiselta tosi niinku tehdasmaiselta, jopa ehkä kauhutalolta. Joten mielenkiinnolla mä ootan, että päästään näkemään, miltä se näyttää niin ulkoa kuin myös sisältäpäin. Joo, kohta sinne. Otetaan vaan Sami ja Juuso nopeita, ne on just matkalla. Horisippa. Siellä se on. Anne teki just todella mielenkiintoisen havainnon, nimittäin tää silta, millä tällä hetkellä me ollaan, niin tää aavistuksen pomppii tai liikkuu silleen hassusti. Aivan niinku ois maanjäristys, mut en mä usko, että täällä on maanjäristystä. Voiko tää silta olla tosissaan niin hutera vai miten? Siis tää on niinku trampoliini hiukan. Tuntuu tosi kummalliselta. Jollain tapaa aika pelottavaa kanssa. Siitä samasta ovesta ei pääse takaisin. Tultiin tuolta arkadesta. En nyt loppujen lopuksi hirveästi malttanut kuvata, kun siellä oli, mutta siis todella upea mesta. Todella uniikki arkade, jos näin voi sanoa. Hiukan sellaista kauhuvivaa tosissaan. Pelasin jo yhden erän tuossa Final Fantasy Dissidia. Mä en ollut ikinä kokeillut sitä, mutta mun pikkuveli hommas sen Pleikka neloselle, niin halusin kokeilla Tiduksella yhden matsin vetää. Ja oli itse asiassa yllättävän kiva. Yleensä mä en tuollaista 3D-fightereista, mä en tiedä onko se oikea termi sen tyyppisille tappelupeleille. Vähän niinku toi Dragon Ball Budokaiten katsit. Yleensä en oo sellaista oikein pitänyt, mutta toi oli itse asiassa ihan mielenkiintoinen. Käydään tässä välissä nyt syömässä ja mennään sitten vissiin takaisin, koska siellä oli muutamia retropelejä, mitä halusin pelata, kuten muun muassa Metal Slug 2. Niin ja Joona. Mm-hmm. Taiko no Tatsuin. Mä mennään hakkaamaan rumpua. Niin Juus haluaa. Mä pakotan rumpuja. Mä hakkaan sut. Ei oo. Siis mä, no ei. Tarkoitus on, että mä pakotan sut hakkaamaan rumpuja mun kanssa, eikä että mä hakkaan sut. Oikeesti. Se on vaan, kun se on rytmipeli, ne ei oo ihan ehkä oma pala. Voin kokeilla. Totta kai me kokeillaan. Mm. En mä käsi hirveän hyvää oikeesti. Aa. Pitäisikö tänään pelata smashia? Taas. Pitäisikö tänään pelata smashia, Joona? Taas.
Eikö tää vitsailisi, että mä en kysy Samilta, joka on aina silleen kapula suussa. Joo, no tiedätkö mitä? No. Smash vois olla hauskaa tänään, mennäänpä. Hei, mitä? Ladies and gentlemen, boys and girls. La città della città. No tämä on nyt varmaan se kohta, kun meidän pitäisi suudella. Nyt alkaa Kawasaki-päivä olemaan takana. Se on sinänsä jännä, että nyt vasta mä olin ensimmäisen kerran käymässä täällä, vaikka tää on todella lähellä sitä meidän asuinpaikkaa. Mut jäi sellainen fiilis, että pitäisi toisenkin kerran tulla käymään, koska Arcade oli täällä oikein laadukas. Ja lisäksi tuo kauppakuja tai joku vastaava, niin sen näytti todella viihdyttävältä. Siellä on aika laajalti vähän kaikenlaista, mitä tutkittiin Annenkin kanssa. Kenkiä esimerkiksi jäin tutkailemaan Vanssilta kovasti. Sellaiset mua houkuttelis. Mut joo, Kawasaki voisi olla sellainen kohde, että jos ei ole mitään tekemistä eikä halua mennä kauemmas, niin sit vois tänne tulla palloilemaan vähän vielä paremmallakin ajalla. Mä en saanut sitä kirbyä. Sami pisti koko omaisuuden äsken yhteen pelikoneeseen, kun koitti havitella sitä kirbylelua, mutta ei saanut. Ei saa. Ei saanut, ei saa. Se on kova reissu pilalla ja tällaista. Nyt on tiukkaa! Mutta eipä siinä, tullaan palaamaan huomisen videossa. Moro! Mä en näkynyt kamerassa yhtään. No nyt näin.